ykkösketjun ja vasemmat laidat on molemmat Lahtia. Eli Tuuli ja Lahti tuolla Loiston puolella ja KV:llä sitten Aino Lahti. Yritetään pysyä jotenkin järjestyksessä. Ja nyt tulee sitten ottelun ensimmäinen rangaistus. Rangaistuslaukaus. Ja kuvan ulkopuolta sen verran, että Noora Laakso tolppien väliin. Sieltä menee Laakson käden alta. Ei pääse siihen väliin. Ja näin sitten ottelun ensimmäinen maali näkee päivävalon. Maalin tekijänä Erika Koski rangaistuslaukauksesta. Nyt puolestaan KV-karvaus kohtuullisen korkealla ja siitä pallo saadaankin. Avikainen laukoo, Manninen laukoo ja ottelu tasoihin ajassa 4.16. Siinä ensin pääsee Avikainen yrittää ja sen jälkeen Manninen. Ja Manninen laittaa sitten sinne. Milla Manninen laittaa maaliin tässä vielä uusintana. Ensin Avikaisen laukaus jää pelattavaksi. Manninen pallon saa, laittaa sinne ja se menee itse asiassa siinä varmaan Loisto-pelaajan kautta. Loisto jatkaa sieltä vasemmalta puolelta. Sitten sisään lyönnillä Väätäjä sinne menee. Väätäjä pelaa siihen Lenkkerille. Lenkkerin laukaus tulee sieltä kaukaa ehkä vähän maskin takaa ja menee KV maaliin ajassa 7.23. Salmelalla siinä asiaa tuomaristolle, niin taitaa Lehtisalollakin olla jonkun verran asia tuomaristolle. Näytti vähän epäonnistuneelta laukaukselta, mutta sinne se laskeutui verkon perukoille sitten. Että. Ja Loisto lähtee seuraavaan ehdokkaasta rakentaa. Niinikoski. Nyt pallo karkaa. Avikainen se saa puoli ilmaiseksi, mutta ei lähde siinä laukoon. Syöttää kuitenkin Vileniukselle. Vilenius laukoo ja tekee maali. Joo, sama kenttä. Tuli taas nopeasti tasoittamaan tilanteen sitten KV-puolelta. Kyllä, siinä meni vajaa minuutti, selkeästi vajaa minuutti. Ja maalin tekijänä siis Veera Vilenius. Toki siinä tulee henkilökohtainen virhe, mutta Vilenius siinä malttaa katsoa, että mihin menee ja ei lähde laukoon peittoihin. Ja näin ollaan tasatilanteessa ja sitten haetaan nopeasti Nevalasta sieltä maalin edestä Sinor. Sinor on paineen alla. Siinä on Nevalainen. Sieltä tulee vastaan. Sitten Koski ja pallo ajautuu siihen maalin eteen ja Nevalainen siitä neppaa sisään. Siihen ei Knuutiselle jäänyt kyllä aikaa reagoida tuohon maaliin. Aikas yllättäviä ratkaisuja tulee tai pomppuja tulee välillä. Että. Joo, Koski siihen tulee hyvin vastaan, mutta no, Tuurilla pomppaa siihen maalin eteen ja kyllä. Nevalainen siihen tietenkin on ihan oikein parkkeerannut. Pankarinen pääsee sieltä esiin ja vie siinä Virtasen kahville, mutta syöttö ei mene Valtolalle ja Koli lähtee nostamaan siitä takaa nurkalle ja sieltä löytyy Kiljunen ja tämä ottelu on tasa. 46-13. Siinä vähän silloin salakavalasti syntyi toi tilanne. Hyvin Kiljunen sinne nostaa ja ennakkoluottomasti lähtee Koli sinne nostaa. Siinä on aika monta Loistopelaajaa. Vähän puolittain siinä pelaa myös Valtola tuota tilannetta. Ja ei ole sitten enää pysäyttämässä tuota syöttöä sinne Kiljuselle. Ja näin Kiljunen tasoittaa tämän ottelun 3-3. Heinu vastaan Heininen nyt tässä ensimmäisessä parissa. Heino lähtee viemään sinne kämmenelle. Heininen on siinä mukana ja koppaa ton pallo. KV:n puolelta tuskin mitään kovin suuria taktiikka. Loiston ensimmäinen vetäjä. Koski saa siinä vietyä Laakson liikkeeseen ja ujuttaa sitten sitä rystyltä. Nimenomaan on ollut ottamassa, eli on torjunut kaksi rankkaria. Hämäläinenkään siinä ei saa Heinistä kovin kovaan sivuliikkeeseen. Ja näin sitten. Yllättävän hyvän laukauksen siitä, tai yrityksen raiski sitä loppujen lopuksi saa, vaikka katsoin, että se kuivuu kyllä kokoon, kun meni noin tuonne sivulle. Tässä on hämä.
Oikealta lähdetään ja sitten Heininen peittää sieltä, yritti ujuttaa ilmeisesti vähän samaan tyyliin kuin tuossa. Nevalainen laittaa varmasti sisään ja näin 2-3 loistolaukojasta. Palun poikki. Koli tulee rauhassa, rikku siinä eteenpäin koko ajan, ei sentään. Heininen on ollut ohittamaton ja on loppuun asti ohittamaton. Joo. Ja näin tämä ottelu päättyy sitten FPC Loiston voittomaalikilpailu voittoon. Ja Heininen tämän ottelun sankari sitten loppujen lopuksi, vaikka varsinaisella peliajalla ei pelannutkaan. No niin, me on nyt sitten nähty tämän sijoitussarjan ottelut KV:n osalta täällä Tampereella. Ensi viikonloppuna tietenkin pelataan edelleen. Silloin Classic emännöi KV:tä ja sitten vielä muistaakseni on niin, että FPC Loisto ja Classic pelaa.